kuinka kuljetinhihnat voidaan suunnata moottorin läpi. Kuljetinhihnat käytetään paljon läheisillä tuotantolinjoilla ja tehtailla. Kuljetinhihna käytetään pääasiassa raaka-aineiden tai tuotteiden siirtämiseen, jälleen moottoria käytetään, jos kahta asentoa muutetaan kolmivaihejännitteen aikana. Moottori käy vastakkaiseen suuntaan, kuljetinhihnat ovat kaksi, ja jokaisessa moottorissa on kuljetinhihna. Kuljetinhihna CB1 toimii eteenpäin, kuljetinhihna CB2 toimii vastakkaiseen suuntaan. Kun kytket moottorin jokaiseen kuljetinhihnaa käyttävään kontaktoriin, käytä kahta kolmivaihejännitteen asentoa, katsotaanpa ensin näytöllä näkyvän simulaation käyttäytymistä. Input on, wiring breaker. Press the button, PB1. Release the button, PB1. Press the button, PB2. Release the button, PB2. Press the button, PB0. Release the button, PB0. Press the button, PB1. Release the button, PB1. Press the button, PB2. Release the button, PB2. Press the button, PB0. Release the button, PB0. Input off, wiring breaker. Tarkistimme simulaation, nyt selvitetään yksityiskohtaisesti, mitkä sähköiset sekvenssit ovat. Näytöllä on kaksi magneettista kontaktoria MC1 ja MC2 ja kaksi moottoria. Tarkista sähköjärjestys. Kun käyttäjä painaa painiketta PB1, IM1 moottoria käytetään MC1 magneettikontaktorilla. Kun käyttäjä painaa painiketta PB2, IM2 moottoria käyttää MC2 magneettinen kontaktori, RL1 lamppu syttyy. Kun moottori IM1 on käynnissä ja RL2 lamppu syttyy, kun moottori IM2 on käynnissä, GL-lamppu ei syty moottorin käydessä ja kun käyttäjä painaa painiketta PB0, kaikki toiminnot lopetetaan. Tee nyt yhteydet jokaiselle näytöllä näkyvälle laitteelle. Yhteys on ohi, vaihda nyt lampun väri ja aloita liiketarkistus. Tarkista kunkin magneettisen kontaktorin, painikkeen ja lampun toimintatila. Input on, wiring breaker. Press the button, PB1. Release the button, PB1. Press the button, PB2. Release the button, PB2. Press the button, PB0. Release the button, PB0. Press the button, PB1. Release the button, PB1. Press the button, PB2.
Release the button, PB2. Press the button, PB0. Release the button, PB0. Press the button, PB1. Release the button, PB1. Press the button, PB2. Release the button, PB2. Press the button, PB0. Release the button, PB0. Press the button, PB1. Release the button, PB1. Press the button, PB2. Release the button, PB2. Press the button, PB0. Release the button, PB0. Input off, wiring breaker. Opi kuljetinhihnan liikkeestä ja suunnasta kunkin moottorin käyttämiseksi on tärkeää kytkeä magneettinen kontaktori moottoriin ja sen pitäisi olla helppo hallita käyttäjän painikkeiden tulon mukaan. Kunkin moottorin toimintatila tulee osoittaa myös lampulla. Toivon teidänkin luonevan myös mielenkiintoisemman sähköisen sekvenssikoostumuksen. Kiitos katselusta. Katso tilaamispainikkeet. Teemme yhä enemmän oppimisvideoita. Muita kysymyksiä arvostetaan, jos jätät ne videon alla oleviin kommentteihin. Hyvää päivää!